Yes, hei kaikki veljet ja siskot, tervetuloa seuraamaan Buckshot Roulettea! Meillä on tuolla toinen veljeni paikalla. Sano hei. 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 En ole ikinä ennen pelannut tätä kyseistä peliä. Sain veljeltä tämän joululahjaksi. En oo minäkään siis pelannut, mä näin tästä jonkun videon ja tässä ammutaan toisia haulikolla, niin mennään peliin. Ammutaan haulikolla? Mä luulin, että tää on joku rulettipeli. No siis joo, mutta se pääset ampuu, kun sä voitat. Ei kun niin sä taisit puhua siinä joulupöhnissä, että tää on vähän niinku venäläistä rulettia, mutta... Oho! Ikävän näköinen paikka. Miltä nää näyttää sulla nää grafiikat? Samanlaiselta kuin mitä sullakin. Okei. Tää on stylattu tälleen hauskasti. Siinä on haulikko. Siinä on jotain, mitä nää on. Okei. Sitten tässä on laatikko, niin sun pitää ottaa sieltä itemeitä. Okei. Mihin mä laitan ne? Laitat ne siihen sun pöydälle eteen. Okei. Sieltä tuli veitsi. Sitten on tämmösiä, mitä lukkoja. Eli meidän haulikkoon tulee 1 blankki ja 3 live roundia. Me ei tiedetä missä järjestyksessä ne on mennyt sinne. Miksi se mua osoittaa? Mä saan joko ampua itseäni ja sen jälkeen jatkaa, jos se on se blankki. Tai sitten tietysti ampua itteeni ja menettää HP, jos se on se live roundi. Tai sitten mä saan käyttää yhden itemin. Tai sitten mä voin vaan suoraan ampua Lexaa. Ja jos se on blankki, niin se on huono juttu. Ja jos se on live roundi, niin Lexa menettää HP. Ymmärretty kaikki. Tää on niinku sun vuoro nyt. Nää on mun vuoro, joo. Eli... Noniin. Anna palaa. Mitä sulla on siellä? Joku taskulappu ja energiajuoma? Mulla on adrenaliini, jammeri ja kaljaa. Okei, eli siellä oli 1 blankki ja 3 live roundia. Pystyykö mä liikkua jotenkin jostain? Et. En. Okei. Mä en näe mitä. Oho! Se otti sen käteen. Joo. Kyllä nää chanssit sanoo mulle, että... Minua ammu. Ei kai nyt tulla. Ei oo totta. Se oli 1 blankki. Ei. Se oli 1 blankki. Shotgun deals 2 damage. Menetäänkö mä vuoron, jos mä käytän itemi? Et menetä valitettavasti. Joo, tää ei alkanut hyvin. Swaps the polarity of the current shell in the chamber. Eli meinaa mitä? Eli blankista tulee live roundi ja live roundista tulee blankki. Aha. Veli, älä nyt älä nyt joka. Äläs veli, nyt ammu minun please. Älä joka. Ai sä vaan nousit sieltä. Sattana mikä äijä. Nyt kuule. Mitä tuo tapahtuu? Mitäs tekee? Soittaa kaverille. Ahaa. Ai sä tiedät, että sä oot pelkkä pää ja kädet. Se on kuule terve meno. Au. Ikävästi tehty. Tikin arvaa mitä toi jammeri teki. Saaks sä uuden vuoron? Saaks mä ottaa lisää juttuja täältä? Joo, nyt tulee uudet itemit. Noniin. 2 blankkia, 1 live round. Uff. Okei, ei oo mun vuoro ilmeisesti. Mitä meinaa Rax the Shotgun? Se niinku käyttää yhden kudin mikä siinä olisi seuraavaksi, mutta se ei ammu ketään, etkä se menetä vuoroa. Mä unohdin nyt jo, että kuinka monta blankkia siellä oli. Voi persä. Sit meneekin vähän vaikeeksi. Jos se kalja, no sitten mitään pahaa ei voi tapahtua. Ei varmaan. 50-50. No. Huomasin, että sulle ei oo niitä jammereitsia, joten hän pistää tupakaksi. Sai heltin siitä. Toi on siis tosi pelottavaa, niinku vaikka sä tiedät, että se on blankki, niin se on tosi outoa osoittaa ittees virtuaalisella haulikolla ja painaa liivasinta. No joo, mä tein sen vaikka en tiennyt, että se on blankki. Jatkuuks sun vuoroni, kun sammuit ittees? Musta tuntuu, että se jatkuu. Tää on vähän 50-50. Hei, sulla on toi hyvä itemi. Mä nappaan sen siltä. Mikä itemi? Mä en ehtinyt nähdä mikä se on.
Ahaa, siellä on tommonen roundi tällä kertaa. Tää nyt on vakkusetusta. Ja lisää itemeitä. Tota mä en oo nähnyt ennen, mikä toi on. Voinko mä käyttää useamman itemin kierroksen aikana? Joo, sä voit käyttää niin paljon kuin haluat. Alright, vähän 50-50 tällä hetkellä. Ei, mitä sä teet? Ei! Se mua ainoa hyvä itemi, petsä. Kumpi se nyt oli? Se oli kuule se väri, sun pitää siitä päätellä, että mikä se oli. Olikohan se punainen? Tässä on hyvä olla värisokea tässä pelissä. Älä ammu. Ammu se kuitenkin sitten. Oli se mun mielestä punainen. Oi, mä sain rahaa. Tämähän meni kivasti. Ja samat itemit pysyy. Ei pysy. Okei, ne läks. Ne läks. Mikä Kaljaa. toi? Sulla on jammeri ja Hourglass, vai mikä ei Hourglass, vaan mikä toi nyt onkaan? Pointing glass. Suurennuslasi. Suurennuslasi, aivan. Mä en kattonut yhtään, että mitä siellä oli, mutta muistaakseni 2 blankkia ja 4 live roundia. Soitetaan kaverille. Mikä? Soitetaan kaverille. Mitä toi tekee? Sä et edes soittanut, sä katoit sitä ja... Okei, no sitten mä otan riski. What? Hei. Right. Mä kilautin kaverille. Antoi ihan pakkaa infoa. Cool. Mikäs tää? Tää ei kans alkanut kyllä hyvin. Tää on hauska. Ai tota haulikkoa ei saa pois sitten enää. GG. No mitä? Ethän sä nyt veli mua Voi p***see. Mitä? Oliko se sit 4 blankkia ja 2 live roundia? Mä muistin ihan väärin. 2 blankkia. Tai siis oli 4 blankkia ja 2 live roundia. Niin. Eli... Eikä ollut kun toisten päin. Okei. Voisi pitää käyttää toi ihan vaan siksi, että sä pääset tappamaan. No ei tässä hirveästi varmaan muutenkaan tehdä enää, niin... Nyt mulla olisi varma voitto jossain. Mikä tää? How unfortunate. Kilautti kaverille. Mitä sitä meitä mulla olikaan? No tää kieltämättä auttaa vähän sen. Hei hei! Miksi sulla pitää olla tupakkaa? Mitäs tupakka? Hemmetin ketjupolttaja. Ai niin, se antaa helttiä lisää. Hemmetin ketjupolttaja. Nice. Tän on jo. No niin, nyt tää on pakko käyttää. Oliko hyvä olut, oliko? Mun mielestä tässä pitäisi olla joku tapa katsoa omaan pöytäänkin. Ai, sä voit liikuttaa kameraa oikein klikillä. Oh, nice. Niin, toi viimeisin shelli, mikä tossa sun pöydällä on se, minkä sä oot niinku rakennut sieltä. Mä vaan tuhonsin mun... Mä oisin voittanut, jos mä oisin vaan ampunut! Mitä? Kysytääs kaverilta, että... Alright. Joo, kyllä. Mä en ymmärrä mitä toi tekee. Hetkinen nyt. Okei. Eiks toi ollut third shelli, minkä mä just ammuin sua päin? Sehän oli se 3.
Mahdollisesti. Mä olisin voittanut, jos mä olisin Hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti pidit Buckshot Roulettesta. Tää tosiaan jäi vähän tämmöiseen cliffhangeriin, mutta älkää huoliko, seuraava jakso ilmestyy mahdollisimman pian. Eli jos tykkäsit, niin muista tykätä videosta. Se auttaa meitä oikein paljon näin aloittavana YouTube-kanavana. Nähdään seuraavalla kerralla. Palaillaan. Hei hei!